27. joulukuuta on kannattajan juhlapäivä, teemaottelu. Sä oot Espoossa pelannut koko elämäsi ja nähnyt tämän kannattajatoiminnan kehittymisen. Mitä sä ajattelet tästä asiasta, mitä se merkitsee sulle? No, totta kai se on pelaajille ja mulle myös iso juttu, kun pääsee pelaamaan täällä Espoossa ja äänekkään kotiyleisö edessä. Että niin kuin sä tuossa aikaisemmin sanoitkin, niin tässä on jo useampana vuotena sielläkin puolella menty eteenpäin siinä suhteessa, että on tullut mukaan lisää porukkaa ja niitä espoolaisia nuoria, ketkä on niinku kasvamassa tähän blues-perheeseen, niin ollaan saatu niitä tuohon faniporukkaan kanssa mukaan, että suunta on oikein. Sen huomaa teistä pelaajista, että teillä on semmoinen aito arvostus sitä kohtaan, että nämä kannattajat jaksaa olla teidän tukena ja tulla peleihin ja käy myös vieraspeleissä. Ja vaikka sitä tietysti on varmaan vaikea aina osoittaa muuten kuin sitten ehkä niillä pienillä teoilla, mutta se arvostus pelaajien kesken on iso. On, koska siis sehän se juttu koko tässä pelissä on, että tavallaan ne pelit oli se sitten milloin tahansa, niin silloin kun sitä fiilistä on hallis, niin tulee niinku erityinen tunne itsellekin pelata siinä ja tsemppaa vielä niinku ehkä sen pikkasen lisää siihen normaali juttuun, kun kuulee sen huudon siellä katsomossa. Että niin. Mitäs vieraspeleissä? Onko siinä eroa? Kotona tietysti faneja on enemmän ja se kannatus ja muutenkin pelaaminen on erilaista kuin sitten kun mennään tuonne johonkin pitkälle ja siellä on ehkä pienempi, mutta äänekäs joukko, niin onko se erilainen se tunne tai merkitys? No totta kai pitää nostaa hattua, tuossa on kumminkin aikamoisia reissupelejä ja muuta ja ihan kivasti ollut meidän faneisia kanssa paikalla, että mun mielestä se on vaan hieno asia, kun sinne lähtee niin kuin ryhmää meidän tueksi. Plussilla on tällä kaudella pelit mennyt välillä paremmin, välillä huonommin. Jotenkin tässä mitä pitemmälle menty, niin jotenkin näyttää, että se on koko ajan paremmin kasassa ja hallinnassa se pelaaminen ja paketti. Onko se niin miltä se ulospäin näyttää? No kyllähän ne pelit on nyt paremmin mennyt. Että toki paljon muutoksia tullut joukkueeseen ja uusi valmennus ja muita juttuja, niin se vie aina omaa aikansa, että ne joukkue pystyy sisäistämään ne jutut. Ja tavallaan me ollaan, vaikka kliseeltä kuulostaakin, niin tiedetään mitä ollaan tekemässä ja mihin ollaan menossa. Ja ollaan niin uskottu koko ajan siihen, että kyllä se palkinto sieltä vielä tulee. Niin, se on ollut ihan mukavaa nähdä nyt, että näin pieniä ripauksia siitä tuloksen muodossakin ollaan saatu. Niin se ne pisteet sarjataulukkoon on tietysti tärkeitä ja niistä pelataan, mutta sitten täytyy vissiin myös osata nähdä tässä alkukaudesta myös sitten niiden tuloksien taakse ja se pelin kehittäminen on varmasti myös aika tärkeässä osassa. No näinhän se on, että kausi on pitkä ja kumminkin se on niinku tärkeintä, että mihin sä pystyt sen kuntopiikin ajoittaa tässä niinku kauden aikana, että siitä on kaiken maailman. No S-sät on ihan hyvä esimerkki siitä, että niillä oli silloin vähän vaikeampi alkukausi ja sitten aika hyvä kuntopiikki siihen loppuun. Niin kun se osaa oikeaan paikkaan ajoittaa, niin silloin yleensä tulee tulosta. Philip McRae liittyi Bluesiin tuossa ja oot pelannut herran kanssa nyt melkein lähes jokaisen ottelun. Teillä tuntuu toimivan pelin keskenään aika hyvin. No joo, kyllä siihen on ihan mukavasti toi piristystä siihen meidän kenttään, kun Kolini tuli siihen, että hyvin liikkuu ja pystyy tuottaa irtokiekkoja ja tuonut vähän niin kuin suoraviivaisuutta kanssa siihen, että olen kyllä tykännyt pelata. Kannattajan juhlapäivä sitten kotiottelun jälkeen, kannattajat jatkaa suoraan siitä sitten Raumalle, niin kuin tietysti te pelaajatkin, mutta sinne on lähdössä aika iso fanimatka ja varmaan luvassa sitten taas siellä Raumallakin aika hieno ja mielenkiintoinen ilta sitten heti perään. No kyllä, odotetaan millainen show saadaan aikaa sinne, että toivottavasti mahdollisimman moni tulee mukaan, niin
saadaan ääntä halliin. Sä oot itse lupautunut tulee moikkaa kannattajiin nyt tämän ensimmäisen pelin jälkeen BDC:iin ja millä viestillä joukkueen puolelta aiot kannattajia mennä tapaamaan? No hyvillä mielin mä menen sinne, että tuosta kun kysyttiin, että haittaako, että vaikka on seuraavan päivän peli, niin mä sanoin, että kyllä aina aikaa löytyy fanille, että ei se niin siitä ole kiinni, että keskittyminen menisi sekaisin tai jotain muuta, että ne antaa tukensa meille ja me halutaan myös osoittaa se niin faneille, että me oikeasti välitetään niistä.